Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt tuon näitä varoituksia teille kaikille. Monet lähteissä näitä on esitetty, kun mä toin silloin aikaisemmin jo esille. Taitaa olla jo 1,5 vuotta sitten ensimmäisessäkin ohjelmissa toin esille silloin, kun oli, ei ollut sen jälkeenhän, kun mä aloitin, niin kohta alkaa 7 miljoonaa kertaa näitä minun videoita katsottu, niin niissä mä olen monta kertaakin tuonut sen esille, että pitäisi saada ohjeet ihmisille. Siis ihan sitä mieltä, että viranomaisten pitäisi antaa ne ohjeet, että ne olisi ikään kuin jokaiselle uskottavia. Ja ne pitäisi lähettää niin, että kaikki todella saisivat ne. Ja sen mukaan sitten pystyisivät välttämään näitä huijauksia ja kaikenlaisia, mitä siellä netissä nyt vilisee, ja ihmiset ovat hyvin katkeria, kun he ovat joutuneet huijauksen uhriksi, ja siinä on paljon vakavampaakin, kun saatetaan siepata arkaa tietoa ja materiaalia, vaikka mitä, vaikka ollaan ja kaikkea sellaista. Mutta mennäänpäs tässä nyt näitä joitakin verkkohuijausohjeita, joita nyt sitten on levitelty ihan Ilta-Sanomissa, monissa muissakin medioissa. Eli mennään nämä kohta kohdalta ja jokainen voi omassa tykönänsä miettiä, mitenkä nyt sitten parhaiten toimisi näiden ohjeidenkin mukaan. Ja ohjeetkaan ei kaikkea kata, että on hyvä vähän laajemminkin miettiä näitä turva-asioita. No ensimmäinen kohta tässä on, älä mene verkkopalveluun, hakukoneen tai vaikkapa sähköpostiin tai tekstiviestinä tulleen verkkolinkin kautta. Ei mennä siis minkään lähetetyn linkin kautta automaattisesti jonnekin verkkopalveluun. Ja tämä on semmoinen tärkeä asia, että pitää miettiä tarkasti. Sitten etsi sähköposteista tai tekstiviesteistä epäilyttäviä yksityiskohtia, kuten väärinkirjoitettuja verkkotunnuksia, kirjoitusvirheitä, vääriä päivämääriä ja muita virheellisiä tietoja. Varmasti ihan tärkeät sit virheet. Ensin siis et mene sinne jonkun linkin kautta vaan sinne nettiin, vaan tarkistat tarkasti, että se on luotettava se homma ja katsot, onko siinä itse viestissä jotakin selkeitä virheitä, sähköpostiosoite ei olekaan se, mikä se pitäisi olla ja vastaavia. Sitten kolmantena, kirjoita osoite itse selaimen osoite riville ja huolehdi, että siinä ei ole kirjoitusvirheitä. Tallenna osoite selaimen kirjasimerkkeihin, eli itse näppäilet sen selaimen osoiterivin, jolla pääset johonkin tälle sivustolle niin, että sä oot sen itse tehnyt, etkä kopioinut jostakin tai likannut jotain linkkiä. Tallenna osoite selaimen kirjasimerkkeihin. Tämä siis helpottaa sitä, kun se on siellä kirjasimerkeissä. Näin vältyt naputtelemasta sitä seuraavalla kerralla. Tämä oli siis kolmas. Neljäs. Jos sijoitus tai lainatarjous kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, on parasta olla tarttumatta siihen. Tämä koskee kaikkia sellaisia, että tulee nyt, me paljastetaan salaisuus tai hieno vinkki nyt rikastua ja kaikkea sellaista, niin jos se kuulostaa vähän liian hyvältä, niin se ei todennäköisesti ole totta. Sitten viidentenä. Kiireen tuntua tarjouksissa kannattaa varoa ja jättää tarjous väliin. Jos siinä esitetään, että nyt on tämä on vaan voimassa tämän ajan, niin silloin siinä on yleensä joku haudattuna koira tai joku muu. Sitten kuudentena. Jos mahdollista, käytä virallista mobiilisovellusta selaimessa toimivan verkkopalvelun sijaan. Esimerkiksi pankeilla ja suomi.fi-palvelulla on tällaiset. Eli tämmöinen virallinen mobiilisovellus, niitä on aika paljon jo nykyisin olemassa eri firmoilla ja toimijoilla, niin niissä kirjaudutaan ja ne on paljon luotettavia, niihin on paljon vaikeampi päästä ulkopuolisen, ja silloin hän ei voi harhauttaa sinua väärille sivuille, koska sä käytät sitä
tämän jonkun firman omaa mobiilisovellutusta. Ja sitten mennään jo, taitaa olla jo 7. kohta. Pidä tunnukset omana tietonasi, äläkä syötä niitä sivustolle, jonka aitoudesta et ole voi varmistua. Eli ei sun tunnuksia kannata mitään syöttää mihinkään sellaiseen, mistä ei voi olla varma, että onko ne luotettavia. Se taitaa olla jo 8. Älä avaa pankin tai muun tahon nimissä lähetettyjä liitteitä, vaan varmista niiden aitous. Varmista niiden aitous ennen kuin niitä rupeat availemaan. Ja se aiteus varmistetaan esimerkiksi soittamalla sille, että hei, onko pankista, että oletteko te todella lähettänyt tämmöistä tietoa, kun muka tarvitaan. Sitten, jos jokin yllättävä taho pyytää sinua asentamaan laitteellisi ohjelman, älä tee niin. Käytä vain mupin laitteesi virallista sovellutuskauppaa. Applehan tämä sovellutuskauppa on huomattavasti luotettavampi. Sielläkin on joitakin ongelmia joskus ollut, mutta tämän Androidin sovelluskaupassa yleensä koko ajan vaarallista. Että siellä on tällaisia ohjelmia, jotka saattaa olla vakoiluohjelmia, vaikka minkälaisia ongelmia aiheuttavia ohjelmia. Ja missään tapauksessa minkään sovelluskaupan ulkopuolelta ei kannata ottaa mitään ohjelmia. Älä vahvista tapahtumia, joita et tunnista ja tiedä tekeväsi juuri sillä hetkellä. Lue vahvistuspyynnöt aina huolella ja kiinnitä huomiota etenkin siirrettävään rahasummaan. Jos jokin ei täsmää, älä vahvista mitään. Tämäkin on tärkeä asia. Älä lähetä kuvia henkilöllisyysasiakirjoistasi tuntemattomille. Se on suuri virhe, jos laittaa vaikka passikuvan, ja jossa on myöskin siis kuvan passin sivusta tai ajokortista tai jostain muusta. Niinhän monesti ihmiset tekevät ja jopa joutuvatkin tekemään, mutta silloin pitää olla tarkkana, kenelle sen lähettää. Jos olet myymässä jotain, varmista maksuun saapuminen tilille ennen tuotteen luovutusta. Tämä on tärkeää, koska nykyisin paljon tulee tällaista kirpputoria ja muuta toimintaa ihmisten kesken. Niin ensin pitää olla raha ennen kuin lähettää tuotteen. Tämä on tietysti siitä kinkkinen, että joku sanoo, että ei hän anna rahaa ennen kuin on tuote. Niin silloin pitää sopia sellainen tapa tuotteen toimittamiseksi, vaikka postiennakolla, jossa molemmat osapuolet voi luottaa, että tavara tulee ja silti näkee, että raha tulee varmasti kanssa. Eli silloin, jos se tulee sillä tavalla, että siellä saman tien posti tai joku ottaa sen rahan asiakkaalta, niin sekin on mahdollista. Mutta nämä on niin moninaisia, erilaista kaupankäyntiä voi tulla, että se pitää aina soveltaa järkevällä tavalla siihen kyseiseenkin toimintaan. Toinen tapa on käyttää perinteistä käteistä. Tästähän on puhuttu, että käteisten käyttö, joka on välillä jopa hävinnyt, niin sitä ei kannata näiden kriisien ja muiden takia, mahdollisuuksien takia, niin kokonaan sivuuttaa. Että käteinenkin on hyödyllinen väline, koska se on, ja silloin jos käytetään käteistä, niin kannattaa nyt tietysti katsoa, että ne on oikeita seteliä, ettei ne ole väärennetty. Että sitäkin kannattaa vähän harjoitella, että muistaa minkälaisia seteliä, mitä kannattaisi epäillä sinne näitä erilaisia kuvioita ja muita, niistä te voitte netistä saada osviittaa. Sitten, jos epäilet verkkotunnustesi joutuneen väärin käsiin, sulje tunnukset viipymättä soittamalla pankkiin. Tee rikosilmoitus poliisille vasta sen jälkeen. Tällä tavalla maksimoit mahdollisuutesi saada rahasi takaisin, siis heti pankkiin soitti, jos epäilee, että nämä verkkopankkitunnukset on joutunut väärin käsiin. Sitten. Petoksen uhriksi joutumista ei pidä hävetä ja salailla, vaan asiasta on tehtävä aina rikosilmoitus. Se on hyvin tärkeää, vaikka ne ei selviäiskään, kun on sitten rikosilmoituksia, niin sitten kun niitä on riittävästi, niin poliisi voi päästä kärryille ja jäljille näistä rikollisista, verkkorikollisista. Sitten viimeisenä. Varoita tuttujasi huijauksesta, vaikka et itse olisi joutunut uhriksi. Jos olet, on nimissäsi saatettu lähettää huijausviestejä esimerkiksi
sähköpostistasi löytyville kontakteille. Eli kannattaa nyt olla parempi katsoa kuin katua, on vanha suomalainen sanonta, ja kannattaa hyvin tarkkana olla kyllä tänä aikana, mitä siellä netissä tekee. Netti on sillä tavalla, että siinä on paljon mahdollisuuksia, mutta siellä on myöskin monenlaisia vaaroja. Ei kannata mennä niin sanotusti vaarasta toiseen. Sehän sanotaankin, että parempi on olla ja katsoa tosiaan kuin katua. Ollaanpa tällaisia ihmisiä me ja mietitään ja käytetään niitä omia aivojamme. Mikään ohjeetkaan ei korvaa tervettä talonpoikaisajattelua. Sitä, että miettii, mikä on järkevää, mitä tekee ja mikä on turvallista. Kiitos teille, ja jos te haluatte minun kanssa pohtia näitä asioita ja monia muita, niin helppohan se on. Tilaatte vaan kanavan, eikä edes maksa mitään, ja yhdessä voidaan vielä peukuttaa. Kiitos. Hei hei.